kysyy, niin he vastaavat, että he eivät lue sarjakuvia, mutta silti niin yli 1 miljoona suomalaista joka viikko lukee Akuankan. Ja nyt kysymys kuuluukin, että miksi? Miksi yli 1 miljoona suomalaista lukee joka viikko Akuankan? Siksi, että se tulee niille kotiin. joo, se Ankan suosio on sellainen, että sitä on siis aivan tavattoman vaikea niin kuin hyvin tyhjentävästi selittää. Siinä on niin kuin mukana perinne. Se on kuitenkin 60 vuotta tullut se lehti. Ja sitten siihen aikoinaan vaikutti tietysti kovasti myös se, että niin kuin lähes joka numerossa on joku Barksin 10-sivuinen aivan huippuhyvä sarja. Ja sitä perinnettä on niin kuin jatkettu näihin päiviin asti niin kuin Barksin luoman Ankkalinan ja Ankkamaailman niin kuin perintöä. Ja sitten jos mä luulisin, että osaltaan se johtuu myös niin kuin Ankan hahmosta, että se on sen tyyppinen, joka vetoo suomalaisiin, koska se on sillai, vähän altavastaaja, että suomalaiset tuppaa tykkäämään sellaista hahmoista. Ja se on niin kuin tällainen, siinä on niin kuin se on sillä niin kuin monipuolinen hahmo, että siinä on niin kuin hyviä ja huonoja ominaisuuksia. Et se on kuitenkin niin kuin tällainen niin kuin yrittelijäs, ainakin joskus joissain toimissaan, mutta sitten niin kuin sillä on tietysti epäonnea matkassa, mutta useasti niin kuin ne epäonnistumiset johtuu sen tällaisesta niin kuin äkkipikaisuudesta tai jostain muusta luonteen heikkoudesta, että se niin kuin sillä tavalla tuntuu jotenkin hahmolta, jota voi sympata. Mm-hmm. Ja niin. Niin, tämä vastaus oli oikein. Kiitos. No niin, 5 pistettä. Niin. Joo, no niin, koska Karl Barksista ei koskaan Akuankka-haastatteluissa pääse mihinkään, niin, ja tuossa äsken tuolla vanhemmat herrat Kaukoranta ja Kemppinenkin ylistivät tätä Barksin leikkausmontaasi taitoa, tätä, miten tarinaa kierritetään ja vieritetään eteenpäin sarjakuvan keinoin. Mikä olisi teistä paras esimerkki Barksin sarjasta, jossa niin kuin tämä sarjakuva ilmaisu toteutuu kauneimmillaan? No se on tietysti kauhean vaikea valita. On niin monta hyvää, mutta mä oon aina pitänyt sellaista 10-sivuista sarjaa, kun taivaalta satoi rahaa, niin oivana esimerkkinä siitä, miten asiat pitäisi tehdä, jos osaisi. Pitkistä sarjoista, niin. Ja se on tuota seikkailusarjoista, varmaan kyllä tuo Kultainen kypärä on sellainen, jota aina olen kovasti ihailu, ja sitä ei koskaan kyllästy ihastelemaan. No, jos ajattelee Barksin jotain yksittäisiä sivuja, niin siinä Kaukorin ja Kemppisen kirjassa oli myös tämä tuosta Akuankka Grönlannissa tarinassa tämä tämmöinen sivu, missä Aku on tehnyt ikävän källin tuolle Hannulle ja lähettänyt sinne Grönlantiin Joron jäljille, ja sitten sen omatunto rupeaa painamaan sitä. Ihan suotta se onhan tullut ihan oikein. Niin onkin, mutta Akulle kuitenkin se on hyvä sydäminen ihminen kuitenkin tämä Aku. Siinä näkee hienosti, miten se alkaa niin musertua sen niin kuin soimaavan omatunnon alle. Et se on tosi hieno sivu. Lähes äänetön, että se Akun ilmeet on niin aivan vertaisen vailla sellaisen. Näkee, miten syyllisyys painaa sen kasvoista ja se ei saa unta. Ja sitten siinä on semmoinen ruutu, missä se kuvittelee pahinta mahdollista, eli jääkarhu on ahminut tuon Hannun kitansa ja nilkka ei jäänyt jäljelle. Ja se ajatuskupla, missä se kuva on niin valtava, että se musertaa sen Ankan niin kuin hallensa, että se litistyy sen niin kuin ruudun alareunaan vasten. Mm-hmm. Niin, se on tuo loistava esimerkki. Ja ilmeisesti ihan, no niin, muista sammuttaa kännykkäsarjassamme. Niin, olin siis aikeissa kysyä, että Barks nyt on tietysti ylitse muiden, mutta mitenkään ilmeisesti tarvitaan aika paljon lahjakkuutta, että pääsee Disney-tekijäksi. Miten sinä, Kari, olet valmistautunut elämässäsi siihen, että pääsit tekemään Akuankka-sarjoja ja Disney-sarjoja ylipäänsä? Niin, no lahjakkuudesta en tiedä, mutta se tapahtui
sillä tapaa, että tietysti Akuankaa aina lukenut ja nuoruudensa väärin käyttänyt sarjakuvia lukemalla, ei kun siis oikein. Ja sitten mä tapasin Jukkaa edeltävän päätoimittajan Markku Kivekkään ystävällisellä myötävaikutuksella, niin Tanskan Egmontin, joka on siis Egmont-yhtiö tuottaa sarjakuvia, Disney-sarjakuvia tänne Euroopan käyttöön, muiden muassa toinen paikka on Hollannissa ja kolmas Italiassa, nämä on ne pääpaikat. Ja tapasin siellä Byron Erickson-nimisen toimittajan ja Bob Foster-nimisen AD:n vuonna 1993, eli kauan aikaa siis. Ja siitä se sitten lähti. Mä otin heille kuvia ja sitten rupesin käsikirjoittamaan ensiksi. Ja silloin ilmeisesti aika oli hieman muuttunut, että sitä aikaisemminhan Akuankkaan oli yrittänyt sellainen nuori lupaava nimi kuin Mauri Kunnas, mutta hänen yksi käsikirjoituksensa tehtiin, en tiedä tehtiin, toinenkin lunastettiin vissiin, mutta sitä ei kai koskaan toteutettu. En tiedä sitten mitä Kunnaksesta tuli sen jälkeen, mutta ehkä hän sitten lopetti uraansa tähän nujerukseen. Ei hänestä kukaan sen jälkeen kulunut. Ei mitään. mutta ilmeisesti sitten, kuinka paljon vaikuttaa tosiaan se, minkälaisen vaikutuksen tekee tähän Euroopan Disneyn konttoriin se, että tosiaan Akuankalla on niin suoraan sanoen niin älyttömän paljon lukijoita Suomessa? Joo, tekee sen vaikutuksen. Siis tottahan on hyvin otettuja siitä, että Akuankka menestyy varsinkin Suomessa niin hyvin. Ja miten se näkyy niin käytännössä on se, että me saadaan aika vapaat kädet tehdä tuo lehteä. Niin kuin kyllä ollaan saatu aina, että se on silloin, ei sitä kukaan edes 50-luvulla valvonut esimerkiksi käännöksiä, että ne saatiin tehdä niin kuin, juuri niin kuin suomalaisille parhaiten sopii. Ja sitten tietysti tämmöiset erikoisprojektit, niin kuin tämä vuotinen, missä tuon 60-vuotisjuhlan kunniaksi, niin ollaan pyydetty suomalaisilta käsikirjoittajilta, siis muilta kuin Karilta, kirjoittamisen ammattilaisilta käsikirjoituksia ankkatarinoiksi. Ja se meni oikein hyvin Disneyllä läpi, ei ollut mitään siihen niin kuin nokan koputtamista, jos niin voi sanoa. Ja lisäksi niin kuin tämmöiset ihan erikoisjutut, niin kuin muutamia ankkoja takaperin, niin tuli tällainen sarja, joka oli Suomessa piirrettykin, vaikka tavallisesti meillä ei täällä, me kaikki tehdään Tanskan kautta, mutta tämä tehtiin suoraan niin kuin Disneyn kanssa yhteistyössä. Markku Paretskoi käsikirjoitti semmoisen tarinan, jonka Tarmo Koivisto ja poikansa Topi Koivisto sitten toteuttivat. Miten paljon sitten tulee tällaisessa tapauksessa kontrollia, mitä Akuankkalaisen tarinoissa saa tapahtua ja mitä ei saa tapahtua? Sitä oikeastaan on aika vähän. Monesti ajatellaan, että se on Disney varsinkin. On semmoinen suuri kasvoton jättiläinen. Mutta mä teen tarinoita, niin ne lukee periaatteessa kaksi ihmistä, eli mun oma toimittajani Stefan Prince Paulson ja sitten päätoimittaja, eli hänen vaimonsa Un. Eli hyvinkin perhepiirissä pysyy. Ja heidän kanssaan mä oon nyt tehnyt melkein koko tämän ajan töitä. Ja piirroksien suhteen sitten aina ehkä vuoden kahden välein on semmoinen tarkastushetki, että jutellaan sitten AD:n kanssa, että mitä asioita tulisi ja voisi ajatella sitten seuraavissa tarinoissa. Kannet kaikki AD katsoo läpi, koska kansi on se, millä lehteä Suomeen lukuun ottamatta, niin aina myydään sitten lehtihyllyissä muualla maailmassa. Mutta että kaikki käsikirjoittajat varmaan ymmärtää sen, että Akuankka on kuitenkin lastenlehti ja sen mukaan tulee tietysti kukaan ei sinne sellaisia asioita, mitkä ei lapselle sovi alun perinkään, niin ruveta laittamaan. Muuten sieltä annetaan sitten sivumäärä ja se oikeastaan se hahmo universumi, että tässä on seuraavan 3 kuukauden aikana olisi niin ja niin monta 10-sivuista Akuankka-juttua tehtävänä tai joku muu esimerkki. Ja muuten niin se on sitten
käsikirjoittajan ja toimittajan varassa, että mitä sinne laitetaan. Kun Disneyllä on näitä, tai Disney luo tavallaan trendejä, kun se on niin valtavan suuri mediavaikuttaja, niin tapahtuuko, miten se vaikutus heijastuu Akuankkalainen sarjakuviin, että onko esimerkiksi tulossa autot sarjakuvaa Akuankkaan? Ei ole tulossa. Siis me koetaan pitää tuo Ankka sellaisena, että me ei sotketa muuta Disney-universumia tuohon Ankkalinnan maailmaan. Joissakin maissa siis on toki sellaisia sarjakuvia, jotka on otettu suoraan tai tehty niin kuin piirroselokuvien pohjalta, mutta ei ne oikein, suomalaisessa Ankassa ne oikein, ne ei siihen istu. Toki se kirjoitetaan Disney-piirretyistä ja kaikkea sellaista, mutta pidetään niin kuin se Ankkalinnan maailma omana ja sitten näiden piirroselokuvien maailma sitten omana. Kyllähän se on toki menneenä vuosina ollut ja joskus, esimerkiksi kun tuli uusi Tim Burtonin Liisa Immemaassa elokuva, niin siihen oli amerikkalainen Janet Gilbert kirjoittanut vaan niin Akuankka-seikkailu, jossa niin sivuttiin sitä teemaa, mutta ei niin varsinaisesti oteta sieltä elokuvista mitään. Muistan itse, että ennen niin Tartsan elokuva tuli niin Vikarille käsikirjoituksen, jossa oli vähän Tartsanmainen hahmo sitten sattumalta samalla viikolla seikkailussa. Joo, tollaisia viittauksia kyllä on, että noin leppoja on tullut ankkatarinoita. Siis tarkoititko autot elokuvalla, ihan autot sarjakuvaa? Niin, jos tulisi autot sarjakuvaa. Niin. Joo, ei, mutta esimerkiksi autot elokuvasta oli semmoinen juttu, missä autoiltiin. Se oli taas tämmöinen Marko Rotan autolla hurjastelu juttu, joka oli silloin kanssa tässä joku aika sitten. Mutta että kuitenkin niin kuin, sit on niin kuin ankkamaailmasta. Ja sitten ennen muinoin, siis toki oli jotain leffahahmojakin ollut, että joskus 70-luvulla on Ankassa ollut Aristokatit-sarjakuvaa ja Robin Hoodia ja jotain sellaista, mutta ei nykyään kyllä mielellään siellä näe. Ja sitten 90-luvulla sitten oli näistä TV-sarjojen pohjalta tehtyä sarjakuvaa, tämä Ankronikkaa ja tämän tämmöistä, mutta jotenkin ne ei Ankkaan ihan sillä tavalla kauhean istu, etenkään kauhean luontevasti. Ankassahan on se tietty ajattomuus, eli lukijat, osa lukijoista paheksuu, jos siinä esitellään esimerkiksi kännyköitä tai läppäreitä tai vastaavia nykyajan hömpötyksiä, että Don Rosakin sanoi sijoittamansa kaikki Ankkatarinat muistaakseni 50-luvulle. Ja niin miten te itse suhtaudutte Ankan moderniin asuun? Niin, no mun mielestä se on, juu, kyllä se on se kuvamaailma ja niin kuin Ankkalina on kiva pitää sellaisena, mitä se Rosa puhuu vuoden 55 Amerikkana. Mutta se on vähän kaksipiippunen juttu, koska taas toisaalta juu, ne klassikko Barks-tarinat on sieltä ajalta, mutta myös Barks seurasi aikaansa. 70-luvulla Hannu oli tarinassa hippinä ja käsiteltiin jossain tarinassa sitä, että kuinka Ankkalinnan naiset yhtäkkiä pitävät sellaisia korkeita beehive-perukkeja. Eli Barkskaan ei jymähtänyt siihen aikaan. Vähän pitkin hampaan sitä tulee laitettua teknisiä vempeleitä, koska siinä on sitten myöskin se, että jos se on jonkin tietty asian tai aikaan sijoittuva juttu, niin sitten se lukemiskerrat vähentyy, koska asiat vanhentuu tässä nykymaailmassa niin nopeasti. Mutta kyllä mä kännyköitä sinne pistän aina, kun niitä tarvitaan. Mutta jos ei tarvita, niin sitten soitetaan sillä vanhalla rullapuhelimella, mitä nykyään nuoret ei varmaan enää edes tunnista. Joo, ihan oikeassa, Kari. Siis muillakin pyytäjillä on selvästi se, että mennään sen tarinan ehdoilla. Eli silloin, kun se tarina vaatii esimerkiksi kännykkää, niin se voi hyvin laittaa. Mulle tuli tuosta mieleen ihan muu asia. Siis Gus Van Santin se psykoelokuvan uusinta versio jostain 2000-luvun alusta jotain sellaista, jossa jossa oli siirretty se tapahtumaan mukavassa niin kuin nykyaikaan, mutta siellä oli muun muassa yksityisetsivä, jolla ei ollut kännykkää, se kävi puhelinkoopista soittamassa ja se tuntui todella omituiselta. Näin, ja siis niin, nykyisinhän 80-luvulla syntyneillä saattaa olla hyvin vaikeaa kuvitella, miten vinyylisoitin toimii tai tosiaan tämä numero puhelin, mutta Akuankka kestää, eli Barksin tarinat tosiaan vuodelta 47-48 piirretyt tarinat edelleen tuntuu hyvin nykyaikaisilta. Tässä tuli tosiaan esille tämä, että näissä on tällainen tietty iättömyys
kuuluu Akuankkaan, mutta miten hahmoissa sitten, niin onko jotain sellaisia hahmoja, joita ei enää nykyisin esiin, mutta joita joskus aikaisemmin, muutama kymmen vuotta sitten, vielä oli melkein joka numerossa? No, joo, no on tietysti, että toi Egmont on keskittynyt tekemään tietyistä hahmoista, kaikkein suosituimmista hahmoista sarjaa, että sillä tekevät tietysti niin valtaosia ankkajuttuja, mutta ankkamaailmassakin sitten jotain tällaisia, joita näkee harvemmin, esimerkiksi Akun touhoserkku tai Taavi Eno tai tällaiset, jotka oikeastaan niin kuin ovat nykyisellään hyvin harvinaisia noissa ankkatarinoissa, mikä on sinänsä sääli, koska on hyviä hahmoja. Ja sitten tietysti niin kuin kokonaisia tämmöisiä Egmontilla tämmöisiä kokonaisia hahmomaailmoja on niin kuin jätetty aika syrjään, niin kuin esimerkiksi Hiavatsa-tarinat tai itse asiassa niin kuin se Pesusi-tarinat ja tällaiset, että itse asiassa niitä tekee enemmän toi Hollanti, jotka pitää niin kuin näitä maailmoja niin kuin elossa. No, touhoserkku on siitä hyvä esimerkki, että miten se luokissa Artti aikaisessa. Touhohan on hippi, joka 60-luvulla syntyi, että kun silloin ruvettiin tekemään, että nyt tarvittaisiin keksiä jotain, josta taas nykyään nuoriso innostuisi, niin sitten tulikin pitkä tukka ankka. Mm-hmm. Ja musta olisi ihan käyttökelpoinen vieläkin, koska touhon niin ominaisuuksiin kuuluu se, että se innostuu kaikista vouhotuksista ja niitähän nykypäivänäkin riittää, niin siitä voisi olla ihan hyvä tarina aikaiseksi. Mm-hmm. Joo, ne oli aika riemukkaita. Oliko ne Al Hubbardin vai kenen piirtämien oli nämä vähän erinäköiset? Erinäköiset ankkaseikkailut tulee hieman vapaammalla viivalla piirrettyä ja tosiaan aika 60-lukulaisia ehkä nyt nykykulmasta katsottuna. Mitenkä sitten, onko olemassa sellainen direktiivi, että ankka-universumi ja hiiri-universumi olisi erotettu toisistaan? Ei oikeastaan, siis tietysti periaatteessa ankat ja hiiret seikkailee eri seikkailussa, mutta on tietysti sellaisiakin, missä Aku ja Mikki seikkailee yhdessä. Ei se mitenkään niin kuin kiveen hakattua ole. Mutta oikeastaan niin kuin, se on tavallaan niin kuin käytännön syistä, että silloin jos on tällainen Aku ja Mikin yhteisseikkailu, niin se Mikki jotenkin vie sitä niin kuin seikkailussa niin paljon tilaa, että Aku jää vähän niin kuin sillä statistiksi tai perässä vedettäväksi, se ei oikein niin kuin, ne ei aina parhaalla mahdollisella tavalla toimi. Mutta periaatteessa hyvä käsikirjoittaja voisi hyvinkin tehdä niin kuin toimivan Mikki ja Aku-tarinan, mikä ettei. Onhan niitä nähtykin. Mm. Niin, ja toinen ongelma, mikä Cesarilta tästä olisi kannattanut kysyä, koska hän on piirtänyt paljon Mikki ja Aku-tarinoita. Toinen ongelma ihan tekninen on se, että jos Aku ja Mikin pistää seisomaan rinnakkain, niin on suunnilleen saman pituisia, mutta suhteiden takia Mikin pää näyttää jättimäiseltä. Edes näyttää ihan vesipäältä, kun se seikkailee Akun kanssa. Tästä onkin helppo jatkaa kysymykseen, että kumpa on mielenkiintoisempaa, käsikirjoittaa Mikkiä vai Akua? Niin, no mä oon hirveän vähän Mikkiä tehnyt. Ihan jotain yksivuisia juttuja käsikirjoituksena ja dekkaripähkinöitä ja sen sellaisia. Nyt on projekti, jossa tulen tekemään vähän enemmänkin joskus jotain superhessuja ja muuta sellaisia, mutta kyllä se on se Akun universumi. Se on jotenkin niin yhtenäinen hahmogalleria, jossa periaatteessa minkä tahansa tarinan pystyy kertomaan. Ja niiden hahmojen luonteiden takia sen takia siinä pysyy kuitenkin vire aina yllä. Ankka-universumi tai Disney-universumihan on tietysti, aina puhutaan näistä, että ei ole isiä eikä äitiä, vaikka Cepesusi nyt selvästi on isä ja niin poispäin. Mutta siis jotkut ystävämme saksalaiset ovat menneet todella pitkälle sitten tässä Ankkalinnan maailman filosofian analysoinnissa, kuten mainiosta Ankkalinnan pamausfantsinista voitte lukea. Mikä on Akuankan toimituksen suhde tähän dynaldismiin? No, me luemme niitä kyllä mielellämme ja meistä ne ovat äärimmäisen hauskoja, mutta saksalaisen tapaan nyt ottavat hyvin, hyvin vakavissaan kyllä tämän ankkaharrastuksen siellä. Mutta siis mielenkiintoisia teorioita, ei voi muuta sanoa. Niin, tästä tuli mieleen, että olin tuossa Saksassa kesällä ja siellä oli aikuisia miehiä Akuankan puvussa vastassa. he ottavat sen tosissaan. Oli. Mutta toinen asia sitten näistä
veljenpojista ja niin edelleen, mitä on sitten väännetty toispäin, niin aikanaan siinä oli hyvin yksinkertainen syy. Kun esimerkiksi veljenpojat kirjoitettiin ensimmäiseen Akuankka lyhyt piirrettyyn, niin veljenpojat tulevat kylään sen takia, että ei kukaan tiennyt, tulevatko jäädäkseen. Mm. Veljenpojat on seuraavassa tarinassa, kun heitä ei ole, on hyvin helppo heivata syrjään, jos ne on lapsia, niin sitten se on vähän kummallisempaa, että yhdessä tarinassa he esiintyvät ja sitten jos ei olekaan suosittuja, niin he katoavat. Mm. Joo, siis varsinkin Mikillä nämä Mikin veljenpojat, Mortti ja Vertti, niin siis suurimmassa osassa tarinoita heitä ei ole olemassa, sitten on tarinoita, joissa he molemmat ovat ja sitten on tarinoita, joissa on vain toinen. niin kuin käsität hyvinkin vapaasti. Mm-hmm. Niin, tai Hessun veljenpoika Pikku Pelle on kanssa sellainen. Välillä se on pikku superhessu ja välillä vähän mitä kulloinkin on keksitty. Nyt tässä uudessa numerossa Leena Lehtolainen kertoo olevansa ylpeä, että hän saattoi tällaisen mummo Ankan muusikko menneisyyden siinä paljastaa niin sanotusti. Kuinka vapaasti voi muuttaa tätä kaanonia? Voiko sinne tuoda millaisia lisäyksiä ja millä ehdoilla? No, siinä kai se on, että sinne voi oikeastaan keksiä mitä tahansa. Kunhan palataan sitten siinä tarinan lopussa siihen alkutilanteeseen, että ei voi niinku kirjoittaa jotain sellaista, joka muuttaisi kaiken. Ja se mun mielestä sen takia Barks olikin nerokas, tai siis Roopen hahmo on siitä nerokas, että se on elämää suurempi ja myyttinen hahmo. Siis, se on vähän kuin isoisä, joka kertoo niinku puolinaisia tarinoita. Että, ja silloin kun minä olin Alaskassa ja kun tapahtui sitä ja sitä, mutta kerron siitä myöhemmin jotain. Se on niin kuin elämää suurempi Roopen elämä ja seikkailut. Sen takia mä en ole kauhean suuri sen Don Rosan kanonin fani, koska siinä kerrottiin suunnilleen, että meni paikasta A paikkaan B ja mitä hän söi lounaaksi junassa. Eli sen takia niin kauan kun ne haamut pidetään avonaisena, niin sinne voi mummolla saattoi olla muusikko blues menneisyys aivan mainiosta. Joo, no ja tosiaan niin kuin puhutte, sitten, jos se ei toimi, niin sitten tiputetaan pois. Kuinka pitkälle niin kun on suunniteltu tämä Ankkalinnan tulevaisuus? Teillähän on vuosittain olette kokouksessa eri puolilla maailmaa ja siellä keskustellaan sitten, että mihin suuntaan Disney on menossa ja näin. Kuinka paljon ennalta niin kun Egmont esimerkiksi päättää, että mitä ensi vuonna tapahtuu Akuankassa? Kyllä se periaatteessa tiedetään jo edellisenä vuonna hyvissä ajoin. Ja me toivottaisiin, että se olisi vielä aikaisemmin, koska me yleensä mietitään seuraavaa vuotta jo tuossa toukokuussa yleensä. Mm. Ja koska tämä on tilattava lehti, niin meidän pitääkin tietää etukäteen jo aika paljon asioita, että mitä on tulossa, mistä voi kertoa. Oikeastaan niin kun, nyt ihan tarinoiden tasolla ei voi tietää muuta kuin joitain tiettyjä juttuja, niin kuin sellaisia esimerkiksi, jotka liittyy johonkin sellaiseen ajankohtaiseen tapahtumaan tai johonkin sellaiseen niin isoon juttuun, että siitä jonkun tarinan voisi vääntää. Et varmaan tulee ensi vuonna jotain urheiluaiheisia juttuja varmaan. Olympialaisjuttuja tulee varmaan. Lätkän MM-juttua, jotain tuommoista. Sit tulee varmaankin, jos hyvin käy, niin tämmöinen joku design-aiheinen tarina myöskin. Miksi ei semmoinen voisi tulla? Hyvin voi tulla. Mutta esimerkiksi niin kun silloin aikoinansa, kun Suomi voitti Euroviisut, eli tämä Lordi Hirviö yhtyeen voitti ne, niin me oltiin sinä viikonloppuna, kun Euroviisut pidettiin, niin oltiin Kemin sarjakuvafestareilla. Ja itse asiassa ei nähty kyllä sitä itse kilpailua, mutta mentiin sitten hotellihuoneeseen katsoin isolla porukalla äänten laskua. Ja sitten kun kävi ilmi, että Lordi on voittanut tämän kisan, niin mentiin sitä sitten juhlimaan. Mutta seuraavana aamuna sitten Karin kanssa sovittiin, että tehdään tämmöinen tarina seuraavan vuoden toukokuulle, jolloin ne kisat on täällä Helsingissä, tarina, jossa sitten
Ankkalinnassa on tämmöiset viisukisat ja sitten siellä on joku hirviöbändi niin kuin myöskin esiintymässä. Mm. Et, sitä lähdettiin tekemään niin kuin periaatteessa vuotta aikaisemmin, kun tiedettiin, että sitten se on ajankohtainen vuoden päästä. Mm-hmm. Niin, mitä Kari sinä tuumaat tästä Florri-tarinasta niin jälkikäteen nyt tällaisista NS-hetken ilmiöistä, miten tietysti tämä nyt oli sangen ainutlaatuinen juttu, mutta jos kun käsikirjoitat, niin jos esimerkiksi vaikuttaa presidentin vaalit tai tosiaan olympialaiset tai muut tällaiset asiat, niin sinun ideapankkiisi, että nyt voisi tehdä tätä tarinaa? Oikeastaan aina vaan silloin, kun pyydetään. Ja ideana siinäkin on silloin se, että niin kuin siinä Lorde-tarinassakin, niin sitten se lähti siitä, että Aku on kauden samanlainen jäärä musiikin suhteen kuin minäkin. Että, mm-hmm. että mikä se oli kupla he kaksi, kun se käännettiin, että meidän vanha on hyvä, siinä oli semmoinen... Mm. Semmoinen 60-luvun folk-taiteilija väärin ymmärretty sitten se Aamun suosikki. Ja siksi en hyväksynyt tätä hirviöbändiä. Eli se pitää sitten kuitenkin toimia muuallakin. Ja eikö sitä, kyllä ainakin Saksassa ja Ruotsissa. On sitten julkaistu kaikissa Pohjoismaissa ja Saksassa ja niin edelleen. Ja joo, siis nämä tämmöiset on niinku, tavallaan niinku tilaustöitä. Et, joko Suomeen tai sitten kaikkia ankkamaita varten. Mutta me tehtiin kanssa sitten, silloin kun Mika Valtari syntymästä tuli 100 vuotta täyteen, niin tehtiin tämmöinen tarina, missä jonka Kari kanssa käsikirjoitti ja piirsikin itse, missä Akulla on tämmöinen paksuja historiallisia romaaneja kirjoittava suosikkikirjailija ja sitten Roopen elokuvayhtiö on tekemässä tämmöistä niin kuin valtavaa spektaakkelia yhdessä hänen Egyptiin sijoittuvasta kirjastaan. Ja tämä tarina niin kuin oli tehty sillä tavalla, että suomalaisille sillä oli tietysti ihan erikoismerkitys, koska se oli, niin kuin se oli kaikkia Valtari-viittauksia ja kaikkea sellaista runsaasti. Mutta ja sitten Ruotsissa myöskin, niin se oli selkeästi Valtari tämä hahmo, koska niin kuin ruotsintajalla on suomalainen tyttöystävä ja he tiesivät, mistä oli kysymys. Mm. Mutta muissa maissa, missä se on julkaistu monissa muissakin maissa, mutta siellä tämä kirjailija on vaan ihan geneerinen kirjailija ja siinä ei ole mitään sellaisia suomiviittauksia, niin kuin tässä suomalaisessa versiossa oli. Ja Nummisuutarit-tarinan kohdalla kanssa kävi mielenkiintoinen ratkaisu, oliko Saksassa muuttunut toiseksi näytelmäksi? Joo, se oli kyllä hämmästyttävää. Mä en ollenkaan tiedä, miten se siellä oikeasti toimii. Se on, siis se on julkaistu Suomessa ja mä ajattelin, että se ei julkaistu koskaan missään muualla, koska se on niin supisuomalainen sarja. Mutta joo, Saksassa se oli vaihdettu tämmöiseen saksalaiseen klassikkonäytelmään kuin Rikottu ruukku, niin von Kleistin vanhaa huvinäytelmään. Eli mä en ole nähnyt sitä, että mä yhtään tiedä, miten se näytelmä niin oikeasti menee, mutta ne on jotenkin vaan saaneet survottua niihin samoin kohtauksiin. Mm-hmm. Näin lopuksi vielä, kun tosiaan ajattelee, että yli 1 miljoona suomalaista lukee Akuanka joka viikko, ja ei se nyt voi olla vaikuttamatta jotenkin asioihin, niin onko sellaista houkutusta tai kiusausta niin kun pistää sinne jotain, mikä saisi ihmiset ostamaan vaikka nyt bingo-kahvia tällä viikolla, että, tai jotain muuta vastaavaa indoktrinaatiota. Heti kun siitä mulle maksetaan, niin mä otan tarjouksia vastaan. Joo, mutta ei, Ankaruuduissa ei ole tuotesijoittelua, että eikä sellaista pilmaa. Tietysti siellä viitataan jonkin niin kuin, niin kuin ilmiöihin ja asioihin, jotka on niin kuin olemassa tässä meidänkin maailmassa, eikä vaan Ankkalinnassa, mutta mä voisin kuvitella, että niin kuin tukkimiehen tavaratalo ei tarvitse niin kuin Akuankan mainostamista pärjätäkseen. Että ne on valittu sitten vähän sillä tavalla, että ne on tavallaan jonkinlaisia... Kysyy, niin he vastaavat, että he eivät lue sarjakuvia, mutta silti niin yli 1 miljoona suomalaista joka viikko lukee Akuankan. Ja nyt kysymys kuuluukin, että miksi? Miksi yli 1 miljoona suomalaista lukee joka viikko Akuankan? Siksi, että se tulee niille kotiin. joo, siis Ankan suosio on sellainen, että sitä on siis aivan
tavattoman vaikea niin kuin hyvin tyhjentävästi selittää. Siinä on niin kuin mukana perinne. Se on kuitenkin nyt 60 vuotta tullut se lehti. Ja sit, siihen aikoinaan vaikutti tietysti kovasti myös se, että niin kuin lähes joka numerossa on joku Barksin 10-sivuinen aivan huippuhyvä sarja. Ja sitä perinnettä on niin kuin jatkettu näihin päiviin asti niin kuin Barksin luoman Ankkalina ja Ankkamaailman niin kuin perintöä. Ja sitten tietysti mä luulisin, että osalta se johtuu myös niin kuin Ankan hahmosta. Että se on sen tyyppinen, joka vetoo suomalaisiin, koska se on sillai, vähän altavastaaja. Että suomalaiset tuppaa tykkäämään sellaista hahmoista. Ja se on niin kuin tällainen, siinä on niin kuin se on sillä niin kuin monipuolinen hahmo, että siinä on niin kuin hyviä ja huonoja ominaisuuksia. Et se on kuitenkin niin kuin tällainen niin kuin yrittelijäs ainakin joskus joissain toimissaan, mutta sitten niin kuin sillä on tietysti epäonnea matkassa, mutta useasti niin kuin ne epäonnistumiset johtuu sen tällaisesta niin kuin äkkipikaisuudesta tai jostain muusta luonteen heikkoudesta, että se niin kuin sillä tavalla tuntuu jotenkin hahmolta, jota voi sympata. Mm-hmm. Ja niin. Niin, tämä vastaus oli oikein. Kiitos. No niin, 5 pistettä. Niin. Joo, no niin, koska Karl Barksista ei koskaan Akuankka-haastatteluissa pääse mihinkään, niin, ja tuossa äsken tuolla vanhemmat herrat Kaukoranta ja Kemppinenkin ylistivät tätä Barksin leikkausmontaasi taitoa, tätä, miten tarinaa kierritetään ja vieritetään eteenpäin sarjakuvan keinoin. Mikä olisi teistä paras esimerkki Barksin sarjasta, jossa niin kuin tämä sarjakuva ilmaisu toteutuu kauneimmillaan? No se on tietysti kauhean vaikea valita. On niin monta hyvää, mutta mä oon aina pitänyt sellaista 10-sivuista sarjaa kun taivaalta satoi rahaa. Niin oivana esimerkkinä siitä, miten asiat pitäisi tehdä, jos osaisi. Pitkistä sarjoista, niin. Ja se on tuota seikkailusarjoista varmaan kyllä tuo Kultainen kypärä on sellainen, jota aina olen kovasti ihailu, ja sitä ei koskaan kyllästy ihastelemaan. No, jos ajattelee Barksilta yksittäisiä sivuja, niin siinä Kaukorin ja Kemppisen kirjassa oli myös tämä tuosta Akuankka Grönlannissa tarinassa tämä tämmöinen sivu, missä Aku on tehnyt ikävän källin tuolle Hannulle ja lähettänyt sinne Grönlantiin Joron jäljille ja sitten sen omatunto rupeaa painamaan sitä. Ihan suotta se on Hannulle ihan oikein. Niin onkin, mutta Akulle kuitenkin se on hyvä sydäminen ihminen kuitenkin tämä Aku. Siinä näkee hienosti, miten se alkaa niinku musertua sen niinku soimaavan omatunnon alle. Et se on tosi hieno sivu. Lähes äänetön, että se Akun ilmeet on niinku aivan vertaisen vailla sellaisen. Näkee, miten syyllisyys painaa sen kasvoista ja se ei saa unta. Ja sitten siinä on semmoinen ruutu, missä se kuvittelee pahinta mahdollista, eli jääkarhu on ahminut tuon Hannun kitansa ja nilkka ei ole jäänyt jäljelle. Ja se ajatuskupla, missä se kuva on niin valtava, että se musertaa sen Ankan niin kuin hallensa, että se litistyy sen niin kuin ruudun alareunaan vasten. Niin, se on tuo loistava esimerkki. Ja ilmeisesti ihan, muista sammuttaa kännykkäsarjassamme. Niin, olin siis aikeissa kysyä, että Barks nyt on tietysti ylitse muiden, mutta mitenkään ilmeisesti tarvitaan aika paljon lahjakkuutta, että pääsee Disney-tekijäksi. Miten sinä, Kari, olet valmistautunut elämässäsi siihen, että pääsit tekemään Akuankka-sarjoja ja Disney-sarjoja ylipäänsä? Niin, no lahjakkuudesta en tiedä, mutta se tapahtui sillä tapaa, että tietysti Akuankka on aina lukenut ja nuoruudensa väärin käyttänyt sarjakuvia lukemalla, ei kun siis oikein. Ja sitten mä tapasin Jukkaa edeltävän päätoimittajan Markku Kivekkään ystävällisellä myötävaikutuksella, niin Tanskan Egmontin, joka on siis Egmont-yhtiö tuottaa sarjakuvia
Disney-sarjakuvia tänne Euroopan käyttöön, muiden muassa toinen paikka on Hollannissa ja kolmas Italiassa, nämä on ne pääpaikat. Ja tapasin siellä Byron Erickson-nimisen toimittajan ja Bob Foster-nimisen AD:n vuonna 1993, eli kauan aikaa siis, ja siitä se sitten lähti. Mä otin heille kuvia ja sitten rupesin käsikirjoittamaan ensiksi. Ja silloin ilmeisesti aika oli hieman muuttunut, että sitä aikaisemminhan Aku Ankkaan oli yrittänyt sellainen nuori lupaava nimi kuin Mauri Kunnas, mutta hänen yksi käsikirjoituksensa tehtiin, en tiedä tehtiin, toinenkin lunastettiin vissiin, mutta sitä ei kai koskaan toteutettu. En tiedä sitten mitä Kunnaksesta tuli sen jälkeen, mutta ehkä hän sitten lopetti uraansa tähän nujerukseen. Ei hänestä kukaan sen jälkeen kulunut. Ei mitään. mutta ilmeisesti sitten, kuinka paljon vaikuttaa tosiaan se, minkälaisen vaikutuksen tekee tähän Euroopan Disneyn konttoriin se, että tosiaan Aku Ankalla on niin suoraan sanoen niin älyttömän paljon lukijoita Suomessa? No joo, tekee sen vaikutuksen. Siis tottahan on hyvin otettuja siitä, että Aku Ankka menestyy varsinkin Suomessa niin hyvin. Ja miten se näkyy niin käytännössä on se, että me saadaan aika vapaat kädet tehdä tuo lehteä. Niin kuin kyllä ollaan saatu aina, että se on silloin, ei sitä kukaan edes 50-luvulla valvonut esimerkiksi käännöksiä, että ne saatiin tehdä niin kuin, juuri niin kuin suomalaisille parhaiten sopii. Ja sitten tietysti tämmöiset erikoisprojektit, niin kuin tämä vuotinen, missä tuon 60-vuotisjuhlan kunniaksi niin ollaan pyydetty suomalaisilta käsikirjoittajilta, siis muilta kuin Karilta, tämmöisen kirjoittamisen ammattilaisilta käsikirjoituksia ankkatarinoiksi. Ja se meni oikein hyvin Disneyllä läpi, ei niillä ollut mitään siihen niin kuin nokan koputtamista, jos niin voi sanoa. Ja lisäksi niin kuin tämmöiset ihan erikoisjutut, niin kuin muutamia ankkoja takaperin, niin tuli tällainen sarja, joka oli Suomessa piirrettykin, vaikka tavallisesti meillä ei täällä, me kaikki tehdään Tanskan kautta, mutta tämä tehtiin suoraan niin kuin Disneyn kanssa yhteistyössä. Markku Paretskoi käsikirjoitti semmoisen tarinan, jonka Tarmo Koivisto ja poikansa Topi Koivisto sitten toteuttivat. Miten paljon sitten tulee tällaisessa tapauksessa kontrollia, mitä Aku Ankkalaisen tarinoissa saa tapahtua ja mitä ei saa tapahtua? Sitä oikeastaan on aika vähän. Monesti ajatellaan, että se on Disney varsinkin. On semmoinen suuri kasvoton jättiläinen. Mutta mä teen tarinoita, niin ne lukee periaatteessa kaksi ihmistä, eli mun oma toimittajani Stefan Prince Paulson ja sitten päätoimittaja, eli hänen vaimonsa Un. Eli hyvinkin perhepiirissä pysyy. Ja heidän kanssaan mä oon nyt tehnyt melkein koko tämän ajan töitä. Ja piirroksien suhteen sitten aina ehkä vuoden kahden välein on semmoinen tarkastushetki, että jutellaan sitten AD:n kanssa, että mitä asioita tulisi ja voisi ajatella sitten seuraavissa tarinoissa. Kannet kaikki AD katsoo läpi, koska kansi on se, millä lehteä Suomeen lukuun ottamatta, niin aina myydään sitten lehtihyllyissä muualla maailmassa. Mutta että kaikki käsikirjoittajat varmaan ymmärtää sen, että Aku Ankka on kuitenkin lastenlehti ja sen mukaan tulee tietysti kukaan ei sinne sellaisia asioita, mitkä ei lapselle sovi alun perinkään, niin ruveta laittamaan. Muuten sieltä annetaan sitten sivumäärä ja se oikeastaan se hahmo universumi, että tässä on seuraavan 3 kuukauden aikana olisi niin ja niin monta 10 sivuista aplomppijuttua tehtävänä tai joku muu esimerkki. Ja muuten niin se on sitten käsikirjoittajan ja toimittajan varassa, että mitä sinne laitetaan. Kun Disneyllä on näitä, tai Disney luo tavallaan trendejä, kun se on niin valtavan suuri mediavaikuttaja, niin tapahtuuko, miten se vaikutus heijastuu Aku Ankkalaisen sarjakuviin, että onko esimerkiksi tulossa Autot-sarjakuvaa Aku Ankkaan?
Ei ole tulossa. Siis me koetaan pitää toi Ankka sellaisena, että me ei sotketa muuta Disney-universumia tuohon Ankkalinnan maailmaan. Joissakin maissa siis on toki sellaisia sarjakuvia, jotka on otettu suoraan tai tehty niin kuin piirroselokuvien pohjalta, mutta ei ne oikein, suomalaisessa Ankassa ne oikein, se ei siihen istu. Toki se kirjoitetaan Disney-piirretyistä ja kaikkea sellaista, mutta pidetään niin kuin se Ankkalinnan maailma omanaan ja sitten näiden piirroselokuvien maailma sitten omanaan. Kyllähän se on toki menneenä vuosina ollut ja joskus, niin, joskus ollut, esimerkiksi kun tuli uusi Tim Burtonin Liisa Ihmemaassa -elokuva, niin siihen oli amerikkalainen Janet Gilbert kirjoittanut vaan niin kuin akuutta seikkailu, jossa niin kuin sivuttiin sitä teemaa, mutta ei niin kuin varsinaisesti oteta sieltä elokuvista mitään. Muistan itse, että ennen kuin Tartsan elokuva tuli, niin Vikarille käsikirjoituksen, jossa oli vähän Tartsanmainen hahmo sitten sattumalta samalla viikolla seikkailussa. Joo, tollaisia viittauksia kyllä on, että leppoi on ankkatarinoita. Siis tarkoitit sä Autot elokuvalla ihan Autot-sarjakuvaa? Niin, just tuli se Autot-sarjakuva. Niin. Joo, ei, mutta esimerkiksi Autot-elokuvasta oli semmoinen juttu, missä autoiltiin. Se oli taas tuommoinen Marko Rotan autolla hurjastelu juttu, joka oli silloin kanssa tässä joku aika sitten. Mutta kuitenkin niinku, sit on niinku ankkamaailmasta. Ja sitten ennen muinoin siis toki oli jotain leffahahmojakin ollut. Joskus 70-luvulla on Ankassa ollut Aristokatit-sarjakuvaa ja Robin Hoodia ja jotain sellaista, mutta ei niitä nykyään kyllä millään siellä näe. Ja sitten 90-luvulla sitten oli näistä TV-sarjojen pohjalta tehtyä sarjakuvaa, tähän Kronikkaa ja tämän tämmöistä, mutta jotenkin ne ei Ankkaan ihan sillä tavalla kauhean istu, etenkään kauhean luontevasti. Ankassahan on se tietty ajattomuus, eli lukijat, osa lukijoista paheksuu, jos siinä esitellään esimerkiksi kännyköitä tai läppäreitä tai vastaavia nykyajan hömpötyksiä, että Don Rosakin sanoi sijoittamansa kaikki ankkatarjat muistaakseni 50-luvulle. Niin miten te itse suhtaudutte Ankan moderniin asuun? Niin, no mun mielestä se on, juu, kyllä se on se kuvamaailma ja niin kuin Ankkalinna on kiva pitää sellaisena, mitä se Rosa puhuu vuoden 55 amerikkana. Mutta se on vähän kaksipiippunen juttu, koska taas toisaalta juu, ne klassikko Barks-tarinat on siltä ajalta, mutta myös Barks seurasi aikaansa. 70-luvulla Hannu oli tarinassa hippinä ja käsiteltiin jossain tarinassa sitä, että kuinka Ankkalinnan naiset yhtäkkiä pitävät sellaisia korkeita beehive-perukkeja. Eli Barkskaan ei jymähtänyt siihen aikaan. Vähän pitki hampaan sitä tulee laitettua teknisiä vempereitä, koska siinä on sitten myöskin se, että jos se on johonkin tiettyyn asiaan tai aikaan sijoittuva juttu, niin sitten se lukemiskerrat vähentyy, koska asiat vanhentuu tässä nykymaailmassa niin nopeasti. Mutta kyllä mä kännyköitä sinne pistän aina, kun niitä tarvitaan. Mutta jos ei tarvita, niin sitten soitetaan sillä vanhalla rullapuhelimella, mitä nykyään nuoret ei varmaan enää edes tunnista. Joo, ihan oikeassa, Kari. Siis muillakin pyytäjillä on selvästi se, että mennään sen tarinan ehdoilla. Eli silloin, kun se tarina vaatii esimerkiksi kännykkää, niin se voi hyvin laittaa. Mulle tuli tuosta mieleen ihan muu asia, siis Gus Van Santin se psykoelokuvan uusinta versio jostain 2000-luvun alusta jotain sellaista, jossa niin kuin, jossa oli siirretty se tapahtumaan mukavasti niin kuin nykyaikaan, mutta siellä oli muun muassa yksityisetsivä, jolla ei ollut kännykkää, se kävi puhelinkopista soittamassa ja se tuntui todella omituiselta. Näin, ja siis niin, nykyisinhän 80-luvulla syntyneillä saattaa olla hyvin vaikeaa kuvitella, miten vinyylisoitin toimii tai tosiaan tämä numeropuhelin, mutta akuankka kestää, eli Barksin tarinat tosiaan vuodelta 47-48 piirretyt tarinat edelleen tuntuu hyvin nykyaikaisilta. Tässä tuli tosiaan esille tämä, että näissä on tällainen tietty iättömyys kuuluu akuankkaan, mutta miten hahmoissa sitten, niin onko jotain sellaisia hahmoja, joita ei enää nykyisin esiin, mutta joita joskus aikaisemmin, muutama kymmen vuotta sitten, vielä oli melkein joka numerossa? On tietysti, että toi Egmont on keskittynyt tekemään tietyistä hahmoista, kaikkein suosituimmista hahmoista,
sarjaa, että siellä tekevät tietysti niin valtaosia ankkajuttuja, mutta ankkamaailmassakin sitten jotain tällaisia, joita näkee harvemmin, esimerkiksi Akun Touhoserkku tai Taavi Eno tai tällaiset, jotka oikeastaan niin kuin ovat nykyisellään hyvin harvinaisia noissa ankkatarinoissa, mikä on sääli, sääli, koska on hyviä hahmoja. Ja sitten tietysti niin kuin kokonaisia tämmöisiä Egmontilla tämmöisiä kokonaisia hahmomaailmoja on niin kuin jätetty aika syrjään, niin kuin esimerkiksi Hiawatha-tarinat tai itse asiassa niin kuin se Pesusi-tarinat ja tällaiset, että itse asiassa niitä tekee enemmän toi Hollanti, jotka pitää niin kuin näitä tarinoita, näitä maailmoja niin kuin elossa. No, Touhoserkku on siitä hyvä esimerkki, että miten se onkin se Artti aikaisemmin, että Touhohan on hippi, joka 60-luvulla syntyi, että kun silloin ruvettiin tekemään, että nyt tarvittaisiin keksiä jotain, josta taas nykyään nuoriso innostuisi, niin sitten tulikin pitkä tukka ankka. Ja musta olisi ihan käyttökelpoinen vieläkin, koska touho niin ominaisuuksiin kuuluu se, että se innostuu kaikista vouhotuksista ja niitähän nykypäivänäkin riittää, niin siitä voisi olla ihan hyvä tarina aikaiseksi. Joo, ne oli aika riemukkaita. Oliko ne Al Hubbari vai kenen piirtämien oli nämä vähän erinäköiset? Erinäköiset ankkaseikkailut tulee hieman vapaammalla viivalla piirrettyä ja tosiaan aika 60-lukulaisia ehkä nyt nykykulmasta katsottuna. Mitenkä sitten, onko olemassa sellainen direktiivi, että ankkauniversumi ja hiiriuniversumi olisi erotettu toisistaan? Ei oikeastaan, siis tietysti periaatteessa ankat ja hiiret seikkailee eri seikkailussa, mutta on tietysti sellaisiakin, missä Aku ja Mikki seikkailee yhdessä. Ei se mitenkään niin kuin kiveen hakattua ole. Mutta oikeastaan niin kuin, se on tavallaan niin kuin käytännön syistä, että silloin jos on tällainen Akun ja Mikin yhteisseikkailu, niin se Mikki jotenkin vie sitä niin kuin seikkailussa niin paljon tilaa, että Aku jää vähän niin kuin silloin statistiksi tai perässä vedettäväksi, se ei oikein niin kuin, ne ei aina parhaalla mahdollisella tavalla toimi. Mutta periaatteessa hyvä käsikirjoittaja voisi hyvinkin tehdä niin kuin toimivan Mikki ja Aku-tarinan, mikä ettei. Ja onhan tämä nähtykin. Niin, ja toinen ongelma, mikä Cesarilta tästä olisi kannattanut kysyä, koska hän on piirtänyt paljon Mikki ja Aku-tarinoita. Toinen ongelma ihan tekninen on se, että jos Aku ja Mikin pistää seisomaan rinnakkain, on suunnilleen samanpituisia, mutta suhteiden takia Mikin pää näyttää jättimäiseltä. Edes näyttää ihan vesipäältä, kun se seikkailee Akun kanssa. Tästä onkin helppo jatkaa kysymykseen, että kumpa on mielenkiintoisempaa käsikirjoittaa, Mikkiä vai Akua? Niin, no mä oon hirveän vähän Mikkiä tehnyt, ihan jotain yksivuisia juttuja käsikirjoituksena ja dekkaripähkinöitä ja sen sellaisia. Nyt on projekti, jossa tulen tekemään vähän enemmänkin joskus jotain superhessuja ja muuta sellaisia, mutta kyllä se on se Akun universumi. Se on jotenkin niin yhtenäinen hahmogalleria, jossa periaatteessa minkä tahansa tarinan pystyy kertomaan. Ja niiden hahmojen luonteiden takia, sen takia siinä pysyy kuitenkin vire aina yllä. Ankka-universumi tai Disney-universumihan on tietysti, aina puhutaan näistä, että ei ole isiä eikä äitiä, vaikka Sepe Susi nyt selvästi on isä ja niin poispäin. Mutta siis jotkut ystävämme saksalaiset ovat menneet todella pitkälle sitten tässä Ankkalinnan maailman filosofian analysoinnissa, kuten mainiosta Ankkalinnan pamausfantsinista voitte lukea. Mikä on Akuankan toimituksen suhde tähän dynaldismiin? Me luemme niitä kyllä mielellämme ja meistä ne ovat äärimmäisen hauskoja, mutta saksalaisen tapaan nyt ottavat hyvin, hyvin vakavissaan kyllä tämän ankkaharrastuksen siellä. Mutta siis mielenkiintoisia teorioita, ei voi muuta sanoa. Niin, tästä tuli mieleeni, että olin tuossa Saksassa kesällä ja siellä oli aikuisia miehiä akuankkapuvussa vastassa. he ottavat sen tosissaan. Oli. Mutta toinen asia sitten näistä veljenpojista ja niin edelleen, mitä on sitten väännetty toispäin. Niin aikanaan siihen oli hyvin yksinkertainen syy. Kun esimerkiksi veljenpojat kirjoitettiin ensimmäiseen Akuankka lyhyt piirrettyyn, niin
Veljenpojat tulevat kylään sen takia, että ei kukaan tiennyt, tulevatko jäädäkseen. Mm. Veljenpojat on seuraavassa tarinassa, kun heitä ei ole, on hyvin helppo heivata syrjään, jos ne on lapsia, niin sitten se on vähän kummallisempaa, että yhdessä tarinassa he esiintyvät ja sitten jos ei olekaan suosittuja, niin he katoavat. Mm. Joo, siis varsinkin Mikillä nämä Mikin veljenpojat, Mortti ja Vertti, niin siis suurimmassa osassa tarinoita heitä ei ole olemassa, sitten on tarinoita, joissa he molemmat ovat ja sitten on tarinoita, joissa on vaan toinen. niin kuin käsitelty hyvinkin vapaasti. Mm-hmm. Niin, tai Hessun veljenpoika Pikku Pelle on kanssa sellainen. Välillä se on pikku super Hessu ja välillä vähän mitä kulloinkin on keksitty. Nyt tässä uudessa numerossa Leena Lehtolainen kertoo olevansa ylpeä, että hän saattoi tällaisen mummo Ankan muusikko menneisyyden siinä paljastaa niin sanotusti. Kuinka vapaasti voi muuttaa tätä kaanonia? Voiko sinne tuoda millaisia lisäyksiä ja millä ehdoilla? No, siinä kai se on, että sinne voi oikeastaan keksiä mitä tahansa. Kunhan palataan sitten siinä tarinan lopussa siihen alkutilanteeseen, että ei voi niinku kirjoittaa jotain sellaista, joka muuttaisi kaiken. Ja se mun mielestä sen takia Barks olikin nerokas, tai siis Roben hahmo on siitä nerokas, että se on elämää suurempi ja myyttinen hahmo. Siis, se on vähän kuin isoisä, joka kertoo niinku puolinaisia tarinoita. Että, ja silloin kun minä olin Alaskassa ja kun tapahtui sitä ja sitä, mutta kerron siitä myöhemmin jotain. Se on niin kuin elämää suurempi Roben elämä ja seikkailut. Sen takia mä en ole kauhean suuri sen Don Rosan kanonin fani, koska siinä kerrottiin suunnilleen, että meni paikasta A paikkaan B ja mitä hän söi lounaaksi junassa. Eli sen takia niin kauan kun ne haamut pidetään avonaisena, niin sinne voi mummolla saattoi olla muusikko blues menneisyys aivan mainiosta. Joo, no ja tosiaan niin kuin puhuttiin sitten, jos se ei toimi, niin sitten tiputetaan pois. Että mikäs se mikä ettei. Kuinka pitkälle niin kun on suunniteltu tämä Ankkalinnan tulevaisuus? Teillähän on vuosittain olette kokouksissa eri puolilla maailmaa ja siellä keskustellaan sitten, että mihin suuntaan Disney on menossa ja näin. Kuinka paljon ennalta niin kun Egmont esimerkiksi päättää, että mitä ensi vuonna tapahtuu Akuankassa? Kyllä se periaatteessa tiedetään jo edellisenä vuonna hyvissä ajoin. Ja me toivottaisiin, että se olisi vielä aikaisemmin, koska me yleensä mietitään seuraavaa vuotta jo tuossa toukokuussa yleensä. Mm. Ja koska tämä on tilattava lehti, niin meidän pitääkin tietää etukäteen jo aika paljon asioita, että mitä on tulossa, mistä voi kertoa. Oikeastaan niin kun, nyt ihan tarinoiden tasolla ei voi tietää muuta kuin joitain tiettyjä juttuja, niin kuin sellaisia esimerkiksi, jotka liittyy johonkin sellaiseen ajankohtaiseen tapahtumaan tai johonkin sellaiseen niin isoon juttuun, että siitä jonkun tarinan voisi vääntää. Et varmaan tulee ensi vuonna jotain urheiluaiheisia juttuja varmaan. Olympialaisjuttuja tulee varmaan. Lätkän MM-juttua, jotain tuommoista. Sit tulee varmaankin, jos hyvin käy, niin tämmöinen joku design-aiheinen tarina myöskin. Miksi ei semmoinen voisi tulla? Hyvin voi tulla. Mutta esimerkiksi niin kun silloin aikoinansa, kun Suomi voitti Euroviisut, eli tämä Lordi Hirviö yhteen voitti ne, niin me oltiin sinä viikonloppuna, kun Euroviisut pidettiin, niin oltiin Kemin sarjakuvafestareilla. Ja itse asiassa ei nähty kyllä sitä itse kilpailua, mutta mentiin sitten hotellihuoneeseen katsoa isolla porukalla äänten laskua. Ja sitten kun kävi ilmi, että Lordi on voittanut tämän kisan, niin mentiin sitä sitten juhlimaan, mutta seuraavana aamuna sitten Karin kanssa sovittiin, että tehdään tämmöinen tarina seuraavan vuoden toukokuulle, jolloin ne kisat on täällä Helsingissä. Tarina, jossa sitten Ankkalinnassa on tämmöiset
viisukisat ja sitten siellä on joku hirviöbändi niin kuin myöskin esiintymässä. Mm. Et, tota, sitä lähdettiin tekemään niin kuin periaatteessa vuotta aikaisemmin, kun tiedettiin, että sitten se on ajankohtainen vuoden päästä. Mm-hmm. Niin, mitä Kari sinä tuumaat tästä Lorri-tarinasta niin jälkikäteen nyt tällaisista NS-hetken ilmiöistä, miten tietysti tämä nyt oli sangen ainutlaatuinen juttu, mutta jos kun käsikirjoitat, niin jos esimerkiksi vaikuttaa presidentin vaalit tai tosiaan olympialaiset tai muut tällaiset asiat, niin sinun ideapankkiisi, että nyt voisi tehdä tätä tarinaa? Oikeastaan aina vaan silloin, kun pyydetään. Ja ideana siinäkin on silloin se, että niin kuin siinä Lorri-tarinassakin, niin sitten se lähti siitä, että Aku on kauden samanlainen jäärä musiikin suhteen kuin minäkin. Että, mm-hmm. että mikä se oli kupla hekaksi, kun se käännettiin, että meidän vanha on hyvä, siinä oli semmoinen semmoinen 60-luvun folk-taiteilija väärin ymmärretty sitten se Akun suosikki. Ja siksi en hyväksynyt tätä hirviöbändiä. Eli se pitää sitten kuitenkin toimia muuallakin. Ja eikö sitä, kyllä ainakin Saksassa ja Ruotsissa. On se julkaistu kaikissa Pohjoismaissa ja Saksassa ja niin edelleen. Ja joo, siis nämä tämmöiset on niinku, tavallaan niinku tilaustöitä. Et, joko Suomea tai sitten kaikkia ankkamaita varten. Mutta me tehtiin kanssa sitten, silloin kun Mika Valtarin syntymästä tuli 100 vuotta täyteen, niin tehtiin tämmöinen tarina, missä jonka Kari kanssa käsikirjoitti ja piirsikin itse, missä Akulla on tämmöinen paksuja historiallisia romaaneja kirjoittava suosikkikirjailija ja sitten Roopen elokuvayhtiö on tekemässä tämmöistä niin kuin valtavaa spektaakkelia yhdestä hänen Egyptiin sijoittuvasta kirjastaan. Ja tämä tarina niin kuin oli tehty sillä tavalla, että suomalaisille sillä oli tietysti ihan erikoismerkitys, koska se oli, niin kuin se oli kaikkia Valtari-viittauksia ja kaikkea sellaista runsaasti. Mutta ja sitten Ruotsissa myöskin niin se oli selkeästi Valtari tämä hahmo, koska niin kuin, ruotsintajalla on suomalainen tyttöystävä ja he tiesivät, mistä oli kysymys. Mm. Mutta muissa maissa, missä se on julkaistu monissa muissakin maissa, mutta siellä tämä kirjailija on vaan ihan geneerinen kirjailija ja siinä ei ole mitään sellaisia suomiviittauksia, niin kuin tässä suomalaisessa versiossa oli. Ja Nummisuutarit tarinan kohdalla kanssa kävi mielenkiintoinen ratkaisu, eli Saksassa muuttunut toiseksi näytelmäksi. Joo, se oli kyllä hämmästyttävää. Mä en ollenkaan tiedä, miten se siellä oikeasti toimii. Se on, siis se on julkaistu Suomessa ja mä ajattelin, että se ei julkaistu koskaan missään muualla, koska se on niin supisuomalainen sarja. Mutta Saksassa se oli vaihdettu tämmöiseen saksalaiseen klassikkonäytelmään kuin Rikottu ruukku, niin von Kleistin vanhaa huvinäytelmään. Eli mä en ole nähnyt sitä, että mä yhtään tiedä, miten se näytelmä niin oikeasti menee, mutta ne on jotenkin vaan saaneet survottua niihin samoin kohtauksiin. Näin lopuksi vielä, kun tosiaan ajattelee, että yli 1 000 000 suomalaista lukee Akuankan joka viikko ja ei se nyt voi olla vaikuttamatta jotenkin asioihin, niin onko sellaista houkutusta tai kiusausta niin kuin pistää sinne jotain, mikä saisi ihmiset ostamaan vaikka nyt bingo-kahvia tällä viikolla, että, tai jotain muuta vastaavaa indoktrinaatiota. Heti kun siitä mulle maksetaan, niin mä otan tarjouksia vastaan. Joo, mutta ei, Ankaruudussa ei ole tuotesijoittelua, että, eikä sellaista pilmaa. Tietysti sillä viitataan jonkin niin kuin, niin kuin ilmiöihin ja asioihin, jotka on niin kuin olemassa tässä meidänkin maailmassa, eikä vaan Ankkalinnassa, mutta mä voisin kuvitella, että niin kuin tukkimiehen tavaratalo ei tarvitse niin kuin Akuankan mainostamista.